International Business-koulutuksesta valmistut haastaviin kansainvälisen markkinoinnin ja kaupan tehtäviin. Englanniksi toteutettava koulutus valmentaa sinusta ammattilaisen, joka kykenee kommunikoimaan eri kulttuureista tulevien ihmisten kanssa. Opinnoissa voit erikoistua kansainvälisen kaupan tai kansainvälisen markkinoinnin erikoisosaajaksi. Kun minulta kysytään ammattia, sanon, että olen yrittäjä. Ja sen tiedän olevan, sen uskalluksen tiedän olevan peräisin koulutuksestani, koska siellä yrittämisen ja työntekoon liittyviä paljon sellaisia tärkeitä tietoja, osa-alueita sain koulutuksen kautta. Olen oikeastaan, voin jopa sanoa, että ylityöllistetty, että minulla on toimin kouluttajana ja konsulttina maahanmuuttajille ja myöskin kielipalveluiden tämän maakunnan suurin tuottaja. Joten tämä kaikki tulee siitä, että olen koulutettu tradenomiksi, mutta pystyn tekemään monia asioita ja samanaikaisesti pelkäämättä, mitä tapahtuu huomenna. Nimensä mukaisesti siellä oli paljon kansainvälisiä opiskelijoita ja koulutuskieli oli englannin kieli. Ja tämä auttoi kulttuuriymmärryksessä, erilaisten kulttuurien ymmärryksessä, erilaisten työympäristöjen ymmärryksessä ja ihmisten käyttäytymisessä, antoi paljon tukea siihen. Sieltä tuli ympäri maailmaa opiskelijoita kulttuureineen. Ainakin kansainväliselle linjalle suosittelen oikein lämpimästi, vaikka ei olisi mitään tietoa, mitä odottaa, niin kansainväliselle linjalle kannattaa hakeutua, koska parasta siinä on, että joutuu tavallaan väkisinkin tutustumaan eri kulttuureihin, erilaisiin ihmisiin.